Hei taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa kerron yhden pelottavan kauhutarinan. Ei muuta kuin tarinaan. Olin 10-vuotias ja olin lähdössä mummolaan. Mummoni asui tuohon aikaan maalla. Vuosi oli 1995 ja minulla ei ollut puhelinta. Mummolassa oli vain lankapuhelin. Kun saavuin mummolaan, kaikki oli hyvin. Kello oli tuolloin 4 päivällä, jonka vuoksi mummoni ja ukkini olivat tehneet meille päivällistä. Vanhempani jättivät minut mummolaan yöksi ja tulisivat hakemaan minut huomenna. Tarkoitukseni oli viettää yö navetassa, joka oli noin 5 metrin päässä talosta. Tuolloin oli keskikesä, joten yölläkin oli valoisaa. Minulle ei voinut tulla kylmä, koska oli kesä. Yöllä tosin oli vähän viileää, mutta minulla oli vilttejä mukana, joten siitä ei ollut huolta. Kuitenkin, kun kello oli 8, niin oli aika syödä iltapalaa. Olin nyt syönyt iltapalan ja pessyt hampaat, joten oli aika mennä nukkumaan. Nukahdin lähes heti. Se, mitä tapahtui seuraavaksi, jää mieleeni ikiajoiksi. Heräsin yhtäkkiä valtavaan pamaukseen. Sitten oli toinen kova pamaus. Tätä on vaikea kuvailla. Kuulin 2 voimakasta pamausta ja sitten hiljaisuus. Yhtäkkiä alkoi järjetön nauru, sellaisen sirkuspellen, joka sekoaa. Ajattelin, että ei ja juoksin kohti navetan ovea, mutta samassa kun tartuin navetan oven kahvaan itkussa, niin nauru lakkasi. Olin ihan hiljaa, kunnes yhtäkkiä kuulin juoksuaskelia, jotka voimistuivat entisestään ja lähestyivät navettaa. Laitoin nopeaa oven lukkoon itku kurkussa ja kuulin, että joku hengitti navetan oven takana. Menin navetan toiseen kerrokseen, kunnes yhtäkkiä joku alkoi hakata mielipuolisesti ovea ja huusi: "Tule ulos, tule ulos!" Nyt se oli selvää, että se ei ollut minun mummoni eikä ukkini. Sydämeni pysähtyi, itkin hädissäni, mutta luojan kiitos hakkaus loppui ja samassa kuulin ukkini huutavan täyttä kurkkua: "Häivy tai ammun! Häivy pihaltamme!" Kuulin, että tämä hakkaaja juoksi pakoon ukkini kintereillään. Tämän jälkeen mummoni tuli navetan oven luo ja avasin oven itkuissani ja menimme nukkumaan taloon. Aamulla kysyin mummoltani ja ukiltani, että mistä he tiesivät, että olin pulassa. Mummoni kertoi, että oli herännyt janoon ja oli mennyt hakemaan alakerrasta vettä, kun oli huomannut ikkunasta, että hiekkatiellä oli auto ja navetalta oli kuulunut huutoa. Mummoni oli rynnännyt ukkini luo ja herättänyt tämän. Ukkini oli ottanut haulikkonsa välittömästi ja mennyt pihalle. Tapaus kuumotti minua, mutta mummoni lohdutteli minua koko aamupäivän, kunnes vanhempani hakevat minut pois. Mummoni ja ukkini kertoivat tapahtuneesta vanhemmilleni ja soitimme poliisit. Poliisi tuli ja tutki koko lähialueen ja kertoivat, että olivat löytäneet metsästä navetan läheltä DVD-soittimen, josta tämä henkilö oli soittanut sitä sirkuspellen nauhua. Kiitos kun katsoit. Muista laittaa tykkäys ja tilata kanavani. Nähdään ensi videossa.